Tervetuloa Saariselän voimamieskilpailuihin. Tässä ovat edessänne pitkälti maailman vahvimpia miehiä, Suomen vahvimpia miehiä. Se sieltä ensimmäisenä tutut esittelevät Magnus Magnusson, Islanti.
Thank you.
kärkelle, niitä ei kohdalla, kun ne kannetaan! Let's go!
Katsotaan tilpasti toisia silmiin. Valmista. Ja kaulasta kiinni. Sieltä 1 ja 2. Sieltä se vain jäi. Valmis oli kouraa, vaikka oli noin pitkällä velossa. Saksan miehen kanssa. Kyllä ne on kova näppisiä kavereita nämä. Ja tämä on viimeinen osa kilpailu. Ja tuossa pistelaskun jälkeen myöskin ratkeaa tämä voitto, miten miehille käy. Ja sinne meni tasavaikeisesti. Noin. Siinä on, siinä lämää uruskellen pojake, minkä minä sille voin. Tuva Magnusson. Tämän osa kilpailun voitto kysymyksen tässä menossa. Ja lisää palkintoja ei
Seuraavilla sijalla on pisteellä 39. Timo Tasala. Ja Timo myöskin lavalle, kaikki. No niin. Pelkäävät, että sortuu. Selvä. Pelkäävät, että sortuu tuo lava. Seuraavalla on sitten pisteellä 37. Rantanen. Ja seuraavana sitten pisteellä 34, Kosola. Kiitoksia kaikille, kilpailijoille. Oliko tuomarisuudella niin pelejä vielä jotakin tuoma? Siellä hetki pieni. Selvä. Kiitoksia kaikille.